Mietin tässä, että mistä ihmiset saa kaikki uskomukset? Mistä ne on lähtenyt liikkeelle? No ennenhän on kyllä ollut kaikennäköisiä tietäjiä ja noitia. Ehkä ne on varoitelleet ja tuommoisia tarinoita kertoneet. Monenlaisia oli tietäjien konstit tautien häätämisessä. Keinoihin kuului muun muassa suonen iskentää, kuppausta, hierontaa, hauteita ja monenlaisia muita tapoja, jotkut melko merkillisiä. Aluksi tietäjä otti selvää taudin laadusta kahtomalla viinaan tai kahtomalla kahviin. Jotkut arpoja, jotkut tutki elävää hopeaa. Näin saatiin selville, oliko se tauti tartunnainen, pahan ihmisen panema vai jotain muuta. Tietäjillä oli lukemattomia loitsuja ja manauksia tautien häätämiseksi. Kyllä sun sukusi tien valtavanhempasi. Tauet lähetettiin sinne, mistä ne oli tullutkin, pimeään Pohjolaan tai Turjan koskeen kovahan. Joihinkin loitsuihin kuului taikatemppuja. Jumalan taudeille ei tietäjäkään mahtanut mitään. Sellaisen pystyy parantamaan vain itse Jumala. Tietäjät myös auttoivat kirousten kanssa, joko niitä langettamalla tai niitä poistamalla. Yleisimpiä kirouksia taisi olla karhun nostattaminen. Tietäjä nosti karhun jotain henkilöä vastaan, jolloin se karhu saattoi tappaa kohteen hevosen tai lehmän. Joskus on karhu nostatettu ihmistä vastaan. Karhu saattoi kauankin piinata kohettaan ennen kuin se joko käskettiin pois tai toinen tietäjä sen hääti. Ne ei pitänyt pistää leikiksi tietäjien kanssa. Siinä hommassa kyllä tietäjälle häviää. Kuulinpa jutun Hossan Juluma-Ölökyltä. Siellä nuori, huonompiosainen mies oli kovasti iskenyt silmänsä Hovatan paremman perheen tyttäreen. Eihän semmonen liitto olisi ollut hyväksyttävä ja liekö olisi tyttö poika parkaa isänäksi huolinutkaan. Lemmentuskissaan nuorukainen meni Julman Ölökyn tietäjän pakeille apua hakemaan. Tietäjä lupasi auttaa, mutta ilman hän ei taikoja tehnyt. Palakaksi hän tahtoi Hovatan tyttären sielun, kun häät olisi pidetty. Nuori mies meni siihen suostumaan. Tietäjä teki taikansa. Siitä lähtien nuori mies onnistui kaikessa, mihin alkoi. 3 vuoden päästä hänellä oli rahaa ja mainetta ja kelepasi lähteä kosimaan Hovatan tytärtä. Sen hän teki ja vastaushan oli myöntävä, kun sulhanen kihlausaikana tutustui morsiameensa. Hän huomasi, että morsiamen sielu oli kuin kesäpäivä. Katteuessakaan ei voinut sanoa tytöstä mitään pahaa. Häitä vietettiin sysitalvella. Koko lähiseutu kokoontui Hovatan hoviin. Pian vihkimisen jälkeen tultiin sulhaselle sanomaan, että portilla oli joku ukko, jolla oli hänelle tärkeää asiaa. Sulhanen meni portille ja siellä oli tietäjä, joka ilmoitti tullensa noutamaan palakkiotaan. Sulhanen ilmoitti peräytyvänsä sopimuksesta, sulki portin ja palasi häätupaan. Silloin mahoton lumipyörä lennätti ovet auki, valot sammui ja pimmeydessä kuului morsiamen kirkaisu. Kun valot saatiin takaisin, oli häätupa lumen vallassa ja morsian kavun. Sulhanen juoksi ulos, tempasi keihään mukkansa ja suksi yöhön. Aikanaan sulhanen tuli Julman Ölökyn luolalle. Siellä oli tietäjä ja morsian, joka sielunsa menettäneenä oli mielipuoli. Sulhanen pisti keihänsä tietäjään ja tämä kuoli. Tietäjä ennätti kuitenkin luoda viimeisen loitsunsa. Se loitsi sulhasen kotkaksi, joka lensi ulos. Vielä tänäkin päivänä sieluton neito kiertelee Julman Ölökyn selkosia. Kotka vartioi häntä korkealla lentäen ja katsellaan seuraten. Vain kerran vuodessa, sysitalven aikaan hääpäivänään, nuorukainen muuttuu taas ihmiseksi ja morsian saa sielunsa ja järkensä takaisin. Ja he voivat yhden yön itkeä Pirun kirkolla kohtaloa.